Hei kaikki, tässä on Tai ja tänään mä olen Lidlissä. Ja kuten yleensä siis katsotaan mikä 5 € saa Lidlistä. Lidlistä on tullut myyntiin tupaisukutta vihdoinkin. Ja heti kun näin siis ajattelin, että pakko testata ja kertoa teille, jotta maistuu. Hei, paketti näyttää täältä. Aika premium, vai mitä? Mutta tärkein kysymys on tietenkin, onko tää hyvä? Testataan. No niin, nyt testataan. Että tää kyllä tuoksuu hyvältä. No, tää kyllä maistuu hyvältä. Kyllä 5 € arvoinen. Ehdottomasti suosittelen.